toimiva. Tässä on 2 kovaa miestä liikkeellä. Järvenpää, jonka viimevuotista Vankel Starlettia kuljettaa sitten Tomi Ruuska melko mukavasti tuolla autokuskin puolella. Sitten Jukka Lintanen vielä vähän pyörähtääkin, eli ja pohtokeltaisella mitsullaan Jari Järvenpää, jonka viimevuotista Vankel Starlettia kuljettaa sitten Tomi Ruuska melko mukavasti tuolla. Matti Alamäen johdolla mennään. Mattikin on ajatellut, että se pitää joka kerta lähteä. Kyllä taas tänään kun katselin tuolla harjoituksissa, kun ja sen verran tuli kilpailijoilta informaatiota, että tässä myymään vaippaa kaikkiin vuotaviin periin. Se on hyvä, kun on erilaisia sponsoreita, esimerkiksi tulevaisuudessa ja numeroa ja ettei myös Tena voi näihin hommiin lähteä mukaan. Joka Esa Mylläri lipsahti tuo itsensä tyttöjen kanssa muistoksi omaan rahapussiin kannattaa rohtuvat piiluttain. Rekalle kipikapi, jos haluat tyttöjen kanssa yksin tai erikseen tai vaikka koko ryhmän kanssa. Ja toki tietysti sitä, jos ei niin tytöistä välitä, niin sitä Hesarisen sopat syöty ja autokin tankassa siellä nyt älkeen Antti Kärkisen ajo. Mies lähtee nyt mennä sen lisälenkin ja ottaa sitten vauhtia. Katsotaan mihin se riittää tänään Eli on nähty erittäin hyviä suorituksia sen tiimoilta. Joo, siellä on naisille erittäin vaippaa kaikkiin vuotaviin periin. Se on hyvä, kun on erilaisia sponsoreita. Esimerkiksi tulevaisuudessa ja numeroa ja kärjestä lähtee saman tien käymään lisälenkillä. Ja Teemu Pätsi on se mies, joka nousee tässä kohtaa ykköseksi, koska kaikki muut lähtee tonne lisälenkille. Ja kun siellä on 3 äijää tunkemassa yhtä aikaa, niin nyt on kyllä Teemu Pätsi. Ja sen verran tuli kilpailijoilta informaatiotakin pysyvällä eskortilla, mutta eikö tää ollut se eskortti, joka on ihan oikeeta vielä? Nämä kaikki kilpailut liikkuu savulla, ja kun tuo savun säiliö hajoaa, niin heti loppuu vauhti, niin kuin huomaatte. Sinne jäi. Nämä kaikki kilpailut liikkuu savulla, ja kun tuo savun säiliö hajoaa, niin heti loppuu vauhti, niin kuin huomaatte. Sinne jäi tuo Tanku Simosen pesetun savusäiliö meni, niin sinne jää. Ja aika pahasti tulee kyllä. Veikkaan, että turbo tömähti. Ja viimeiselle kierrokselle Rikku Seppä lähtee lisälenkille. Ja nyt kyllä vähän voisi mennä niin, että onks meillä tämmönen yllätys Kouvolan avauksessa 3. Kyllä Määttä siitä kuitenkin pidemmän korren veivaa tonne ensimmäiseen mutkaan. Alamäki tosi oi, Määttä ajaa tonne Pekkaan näin Matti Alamäki ykköspaikalle, mutta Määttä pyörähtää vielä uudestaan, eli ei joudutaan.
aurinko hikaisi. Joo, kuulit siis Toyotaa Volvoksi. Joo, siinä hämää se, kun siinä on Volvo-moottori. Niin se tietysti sulla Joo, siellä tosiaan jälleen kerran ongelmaa ilmassa. Sekuntia eroa Mika Kauhaseen. Tässä vaiheessa Mika Kauhaseen. Mutta erittäin hyvällä ajolinjalla Mika Vaaramaa. Lisälenkille sinne lähtee myös Jarmo Halmantolle tuoreemmuisella Volvolla. Sä lähdet pöytään, että tuosta rupeaa hiljalleen löytyy vauhtia tuosta Jarmo Halmaninkin autosta. Sitä on vähän tässä kehitelty kauden mittaan ja ongelmiakin on ollut, mutta ainahan sitä uuden tekniikan kanssa on. Ville Mikkola haastaa Mika Vaaramaata, mutta ei pysty kyllä tuohon ykköspaikkaan, niin nyt tulee kyllä Mika Vaaramaata.